Ja Padelkungsta Jari, terve! Se olisi aika tehdä uutta videoa ja ollaan Ville-Veikon kanssa täällä PP Padelissa Kuopiossa. Sulle löyttiin läjämailoja käteen nytten. Ja käydäänkö mailat speksissä läpi ja annetaan arvosana tähän alkuun, että mikä fiilis tulee niinku mailoista niinku by the look, ennen kuin ruvetaan sitten lyömään läpi niitä vähän. Joo, ehdottomasti. Ja nyt on niin siinä mielessä poikkeuksellinen on tämä testi, että ensin aloitetaan tästä ulkonäön arvioinnista, sen jälkeen vasta otetaan itse mailatestit. Kyllä. Minä speksaan vähän tähän alkuun mailla. Elikkä Stealth Padel, itävaltalainen yritys. Mailojen ulkoasu suunnitellaan aika lailla Italiassa. Mailat, joka on kehittänyt tai suunnitellut, niin on kaveri, joka on tehnyt lentokoneteollisuuteen hiilikuituosien suunnittelua päätyökseen ja kyllästy, kun padelmailat ei kestänyt tarpeeksi. Ja ratkaisuhan oli se, että ruvettiin ehtiä omaa mailamallia ja sitten ruvettiin ehtiä tehasta. Ja lopputulos oli se, että kun ei löytynyt tehasta, ne perusti Macaon omaan tehtaan. Eli kaikki on nyt heidän omissa käsissä, eli laadunvalvonta on ihan maksimoitu. Miltä kuulostaa tämmöinen pieni alustus? On erittäin hyvä suuntaus, että menee tähän suuntaan tämä mailojen kehitys. Kyllä, ja itse asiassa Stealth Padel on ensimmäinen padelmaila valmistaja, joka kertoo nyt padelmailan hiilikuidun laatuluokan. Ja näissä käytetään huippuluokan japanilaista torakuitua. Ja itse asiassa kuidut lähtee 500 luokista ylöspäin. 500 on se, mitä yleisesti mailossa käytetään. Varmaan syyn arvat, miksi sitä käytetään. On edullisin vaihtoehto. Kyllä, mutta onko se paras vaihtoehto, niin ei. Ja mitä sitten taas näissä Stealth Padelissa tehdään, niin Stealth Padelissa Premium-sarjan mailat on 700 ja sitten kun mennään tuohon Pro-sarjan mailaan, niin sieltä löytyy jopa 800 torakuitua. Eli se responsiivisuus ja kestävyys on heille se niin kuin ensimmäinen asia. Et he vielä tutkii mailojen maalauspinnotteita, joita kehitetään. Eli tämä on semmoinen ehkä se heidän niin kuin tulevaisuuden kehityksen kohde. Ollaan jo keskusteltu tästä. Ja mallisto on tulossa yksi maila vielä lisää tuonne Pro-sarjankin. Mutta nyt me esitellään nämä 3 mailaa. Eli Sentinel, pyöreä maila, 18K hiilikuitua, toraa 700 kuidulla, EVA Control ydin, eli sopii niin kuin lähes kaikille tämä maila. Yhden käden kahva, ja reityskuvienkin, jos katsotaan tuosta nyt noin, niin reityskuviahan on sille, että reunoihin laittaa isommat ja keskelle pienemmät. Herättääkö kysymyksiä Ville-Veikolla? Ei varsinaisesti, mutta tuossa kun kävit näyttämässä, niin huomasit, että vähän tämä kuviointi niin jäljittelee tätä mailan pinnassa olevaa kuvaa, mikä tämä on tämmöinen häivehävittäjä, niin oli havaittavissa yhtäläisyyksiä siihen. Kyllä. Ja mitä sinä on haettu nyt, niin se, että sweet spotin koko näissä mailassa on niin yritetty maksimoida. Ja me annetaan arvosana tässä sitten testaamisen lopuksi, että onko he onnistuneet ja miltä ne tuntuu. Mutta Sentinel, ensimmäinen pyöreä maila, niin ennen kuin päästään läpsyttelemään, niin by the look arvosana. 1/10 me arvostellaan, niin minä annan 7. Tämä värimaailma ei sytytä minua ihan hirveästi. Mikä tuo tuommoinen sinertävä turkkoosi olevin. No minä menen ihan samaan kaartiin, että tämä vaaleansininen väri ei minuakaan niin sytytä, vaikka täällä on hienot yksityiskohdat kyleessä. Mutta se, että se 7 varmaan ehkä on siellä suunnassa, että ei se paras mahdollinen, mutta ei anneta ulkolla nämä hämät. Sitten maila numero 2. Mennään pisaran muotoiseen Avengeriin. Ja erona nyt tuohon Sentineliin. Tässä mennään 3K hiilikuituiseen lyöntipintaan, kun tuolla 18K hiilikuitua. Sama ydin, vähän mailan muoto muuttuu. Ja 700 torakuitu käytössä. Mutta se, että mikä sitten ulkoasuarvio VV:lle? Tämä värin pikkusen enemmän sytyttää. Ei vielä olla siellä ykkösluokassa, niin pykälällä nostetaan 7,5. Joo. Tämä on vähän semmoinen, että pitää silmä antaa hetken aikaa levätä. Itse asiassa tuo Stealth Padelin logo, niin se tulee aika kivasti tossa. Ja näissähän on 3D-karhennus Sentinelissä sekä tässä Avengerissa. Mutta se, että 7,5, minäkin annan täällä. Ei tämä vielä niin kuin kaikkien paras ole tämä sinisävyisyys, mihin minäkään en tykkää koskaan yleensä. Mutta se, että siitä lähdetään eteenpäin. Sitten mennään tähän Premium-sarjan mailan niin kuin hyökkäävimpään Nighthawkiin. Maila on nyt 12K hiilikuitua ja ydin muuttuu Power Evaksi, eli vähän sitten enemmän vauhtia tuottavaksi ja kovemmaksi.
selkeästi painopiste viety ylöspäin mailassa, mutta se, että muutenhan nämä aika miellyttäviä käsitellä, niistäkin annetaan tuo loppukommentti, että mä en tässä nyt hirveästi lähde sua briefaamaan. Mutta se, että erona noihin kahteen aiempaan, niin tässä on hiekkapaperi plus tuo 3D-karhennus, niin ulkoasuarvio. Perus tuommoinen tumma, musta, vähän harmaata toimii, mutta mukavana yksityiskohtana ytimen väri tuommoinen violetti, erittäin hyvä lisää harvassa on, niin minä annan 8,5. No niin, ja minä samalla kävelen tänne kameran lähelle näyttää tätä mailaa tosta. Niin kyllä tää uppoo minulle. Ulkonäöllisesti minun pitää antaa kans 9 tälle mailalle jo, jos puhutaan tämmöistä tummista sävyistä. Tässä on vähän kiiltoa, se on tumman sävyinen. Tästä asiakkaat tykkää, niin myyrillä kokemusta on parista mailasta. Sitten siirrymme heidän tähän uuteen sarjaan, eli Pro-sarjaan. Pro-sarja Aurora. Näissä mennään sitten jo paikotellen T800 luokitettuun torakuituun. 3K Extreme Carbon lukee, ja tämä maila poikkeaa kaikista muista sille, että tässä on 3-kerros ydin. Eli monikerros ytimistä puhutaan, jossa on pinnalla 32 evaa ja keskellä EVA 28, eli pinnalta kovempi, keskeltä pehmeämpi, saadaan kontrollia. No mutta sitten sinun mielipide ulkoasusta. Tässä mailassa alkaa olla, niin mikä tuo mailan tuo logo, niin on kiiltävällä pinnotteella, reitys vähän erilainen, mustavalkea väritys. Minun arvosana 8 tälle. Ja taas minä tuun kameraa lähemmäksi, ja tätä kun katsotaan tätä mailaa, niin onhan tämä tyylikkästi tehty. Varmasti tulee monia asiakkaita miellyttää tämä vaalea sävy. Kyllä mä tälle tietyllä tavalla 9 annan, että ehkä tässä tämä keskustan tummuus vähän sotkee, mutta tietyllä tavalla paljon detaileja. Ja tässä mailassakin oli, niin kuin tuossa aiemmissa, niin 3D-karhennus plus hiekkapaperi. Mutta sitten mennään lippulaivaan Nemesikseen. Nemesis käyttää nyt lyöntipinnalla sitä T800 torakuitua, eli kaikkein responsiivisin pitäisi olla. Katsotaan mikä tuomio tulee, mutta itse hiilikuitu on 24K Extreme Carbonia. Myöskin se Power Eva niin kuin tuolla Nighthawkissa. Ulkoasu on vedetty suoraan Iron Man-leffasta, jonka myyntivalmistaja itsekin tai suunnittelijat. Mitäs Ville-Veikko sanoo? Tässä taas sama kuin tuossa, oliko se Nighthawk? Oli. Nighthawk. Ja siinä oli eri värinen tuo ydin, tässäkin keltainen, en ole muissa mailassa aikaisemmin nähnyt. Tykkään värimaailmasta ja Iron Man-leffat on minusta kyllä erittäin hyvin, niin 9 on minun arvosana tällä. Kyllä. Minähän en ole koskaan ollut punaisen ystävä, mä menen tässä vaiheessa kameran taakse sen, mutta nyt kun tuon tähän tätä näytille tää mailaa, niin tätä kun on saanut jo hypistellä hetken aikaa, niin minusta tämä on harvinaisen onnistunut. Tämä tietyllä tavalla korostaa itse itseään paljon. Mä en tietysti aina vähän huono antamaan näitä, mutta nuo on pakko antaa 9,5, koska tämä on värikkääksi mailaksi todella onnistunut yhtenä. Olen täysin samaa mieltä asiasta. Kyllä, mutta nyt aloitetaan sitten vähän läpsimään tuossa palloa. VV pääsee näyttää tyylinäyttöitä, minä tarjoilen palloa ja siihen sulle sitten. Niin katsotaan mikä on tuomio, kun on mailat sitten läpsytelty ja annetaan loppuarviot. Nyt tulee vähän lyöntejä sitten.
Smash 2. Nemesis Smash 2. Näpinät. No niin, sitä lyöttiin Stealth-padelin maallisto läpi. Jos mietit nyt arvosanaa ulkonäön perusteella ja loppuarvosanan perusteella, niin tuleeko muutosta? Tulee, isokin muutos tulee kyllä ja nimenomaan se maalatestien jälkeen niin mennään positiivisempaan suuntaan. Kyllä, pakko myöntää, että harvinaisen onnistunut sarja. Tässä nyt tulee aika vaikeaa loppukanetti, kun aina yrittää olla mahdollisimman kriittinen. Ensimmäinen sanoa, minä olen kerennyt Nemesiksellä pelaamaan jonkun aikaa, niin se ensimmäinen miinus, mikä mailusta pitää sanoa, joka on vaikea, niin tuo rannehihna on kaikissa sama. Se on kiristyvä, silmukallinen tuolla. Se pikkusen löystyy. Huomasitko tätä tuossa pelailussa? No en ainakaan merkittävästi huomannut. Se enemmän se minä huomasin, että kun maila ottaa pois, niin sitten tulee tämmöinen pikkuinen tuosta niin joutuu sitten joka kerta nykimään sen kun auki sieltä, niin se on vähän häiritti. Mutta se ei ole uutta, sitä tulee aika monelta vastaan. Mutta se, että niinku, aina pitää olla kriittinen jostakin asiasta, niin ollaan siitä. Mutta lähdetään liikkeelle. Mulla on tässä nyt 3 mailaa. Otetaan ensin tämä Sentineli. Pessiä mailla. Minäpä pieni. No, mitäpä oot mieltä? Sano sä ensin. Lähdetään vielä näin päin, että mailla on 249 €, niin siihen nähden arviointi tulee sitten. No, peruskontrollimailla, ihan ok pallotuntuma, helppo takkaa, pelata tuolla, kohtuu ketterä. Ei ole mitään trampoliinia tai näin poispäin, että mailla tekee sen mitä käskee tehdä. Smashia kun lyöttiin, Viporilla kun lyöttiin, niin plussaa oikein hyvästä voimantuotosta, vaikka on enemmän kontrollityypin mailla. Kyllä. Siis toi nyt vähän niin kuin yllätti takaa vasemmalta itsekin tuossa, että mietin tuota. Tuolla niin puolustaminen helppoa. Sä taisit sanoa minulle, että voisit vähän korkeampia palauttaa. Joo, siihen tuli verkolle kyllä välillä aika hankali. Mutta kun se oli helposti hallittavissa. Mutta se, että todella monipuolinen maila, että kuitenkin voimantuottoa, pallonhallinta, oot verkolla, oot takana, niin ei oikein, mä en löytänyt siitä semmoista, niin mihinkä mä en laittaisi. Et jos oot superkovaa kätinen, niin voit ehkä kritisoida, mutta sitä voisi ehkä mailan painolla vähän kompensoida, koska tulee meille noin 350 plus grammasena, että ne on aika keveitä. Mutta se, että kenelle sä mailaa suosittelet? Tämä maila sopii minun mielestä hyvin jopa aloittelijasta, ihan aktiiviharrastajaan. Voi olla kilpapelaajallekin sopii, mikä on just kontrollityypin pelaaja, ei hirveästi smässaa vaikka, niin oikein hyvin voi sopia. Onko sä lukenut meidän nettisivut siis? En kyllä ole. Siellä lukee nimittäin, että aloittelijasta kilpapelaaja ja riippuen pelaajatyypistä, koska se oli se heidän oma ajatusmalli tuolle maalle. Minusta aika harvinaisen onnistunut paketti. On, täysin samaa mieltä kyllä. Kyllä. No, annetaanko arvosanat? Annetaan vaan. 1-10, Sentinel. Eli tää on sitä premium linea. Siihen nähden minä antaisin tälle mailalle arvosanaksi 8,6. En tiedä onko miten linjassa aikaisempien kanssa, mutta semmoinen tunne minulla on. No niin. Eli sä menit ihan 0,1 tarkkuilla lukemiin. No se on helpompi niin. Joo, siis ensi fiiliksellä tuolla mailalla minä olisin heittänyt 7. Mutta se, että nyt kun sillä pelasi, niin minun tyyppiselle pelaajalle toi antaa kuitenkin anteeksi lyönneissä, että se niinku sweet spot oli tosi iso. Niin mä oon pakko antaa tuolle 9,1. Se on kova arvosana kyllä. Mutta se, että kun se monipuolisuus, minun pitää miettiä hintalaatusuhetta ja monipuolisuutta ja materiaaleja, niin
yli 550 testatun mailan jälkeen, niin 9,1 on Sentinelin arvosana. Olkoon kova. On hyvä. Yes, sitten. Mennäänpäs täältä next one, eli pisaran muotoiseen Avengeriin. Sama hinta kuin tuolla Sentinelillä, mutta fiilikset. Muuttuko mielipide? Muuttu mielipide. Minulle testin toiseksi paras maila. Aivan niin kuin älyttömän positiivinen yllätys. Kaikkinensa, minkälainen on takalyö. Sitten ennen kaikkea verkolta ylälyönneissä, niin aivan älyttömän hyvä maila minun mielestä. Tässäkin meikälle tuli vähän hämmentyminen, kun mä tuolla aloin pelaamaan. Minä ajattelin, että Avenger ei ole se juttu, mutta se supermonipuolisuus ehkä taas kerran pitää tuohon heittää. Et se toimi niin kuin mullakin kaikilla osa-alueilla ja sinuakin saan kiisuttaa tuonne sinun puolustuskulmaan tuosta verkolta aika kiitettävästi tuolla mailla. Mutta kun se hallinta, siis kaikki mitä sieltä palautti, niin edelleen se kontrolli siihen palloon nähden niin pysyy kasassa. Kyllä, täysin samaa mieltä. Kaikki samalla lailla kuin sarjan kaikki mailat hyvin pitkälti, että ei ole trampoliinia. Ne mailat niin tekee sen, mitä niille käskee tehdä. Minä tykkään siitä ominaisuudesta. Tosi helppoa ja mukava hallita pallolla. Kyllä. Ja sillä saa naksu enemmän voimaa teikäläinen lyöttö kuin tuolla Sentinelillä, että se muoto tekee sitä varmasti Kyllä. siinä. Ja tässä kohtaa on taas niin kuin helppo todeta, että vaikka täällä on meillä ollut supersändiä ja sitten on 3D-karhennuksia, niin kierre tulee sille lyöntitekniikalla. Unohtakaa nyt nuo karhennusta puhuminen, lyökää teknisesti oikein ja sieltä se kierre syntyy. Sieltä se rakennettu. Väärällä tekniikalla tarvitsee tätä. Mutta sitten, avaanko minä arvosanaa vai sinä? Anna mennä vaan sinä ensin. Avenger, jopa naksun parempi kuin Sentineli, antaa monipuolista hyökkäystä, mutta se, että jos tuo oli 9,1, niin minä annan sille 9,3 jopa. Luit minun ajatukset, minä olin täysin sama arvosanan, tai aioin antaa ja annankin 9,3. Kyllä. Et on siis niin kuin, nyt on onnistunut paketti, että harvoin annetaan tämmöisiä arvosanoja, mutta 9,1 ja 9,3. Paljon sulla oli Sentinelin, vieläkö muistat? 8,6 minä sille taisin antaa, mutta minä ehkä kyseenalaistan sitä jo tässä vaiheessa. No, mutta ei me peruta sanoja. Sitten. Nighthawk. Fiilikset. Eli Premium-sarjan hyökkäävin mailla. Siinä on vähän karhennustakin lisää laitettu. Painopiste aavistuksen ylempänä. Sanotaanko, että ootin ehkä enemmän tältä maalta, varsinkin tuon Avengerin jälkeen, kun se oli niin hyvä. Tämä jopa ehkä koitu itselle pieneksi pettymykseksi. Ei missään nimessä huono. Mitä tästä keskusteltiinkin, niin varmaan se tunne ehkä enemmän johtui siitä, että kun on selkeästi jo kärkipainoisempi, ei ole ihan niin ketterä, mutta voimaa kyllä löytyy, voimaa saa tuotettua. Pallon hallinta on kyllä niin kuin kohillaan. Joo. Jos nyt verrataan noihin kahteen aiempaan maillaan, niin oliko ketteryyden suhteen eroa? Tuntuiko nuista jompikumpi raskalta käsitellä? Ei, noista kahdesta ei tuntunut kumpikaan raskalta käsitellä. No sitten yhteenvetona, oliko se raskaampi käsitellä? Mutta onko se merkittävästi raskaampi käsitellä? Ei hirvittävästi, mutta oli kuitenkin ero huomattavissa. Kyllä. Siinä on kuitenkin sitä kärkipainoa enemmän, mutta silti minä yllätyin, että se on ketterä käsitellä toi maila. Mutta näistä kolmesta minulla se oli heikoin lenkki. Minä olen samaa mieltä tästä. Että se, että kun itse tämmöisenä niin kuin puolustavana pelaajana, niin huomasin verkolta ja huomasin takaa, että sitten alkaa pikkusen semmoinen niin haastevaikeus tulla. Että ei se huono ollut, että mä sano, että en voisi pelata millään tuolla mailalla. Että se toimi, mutta se, että minun preferenssit selkeästi menee tonne toiseen suuntaan, ainakin näistä kolmesta. Samaa mieltä lähtökohtaisesti. Minäkin ottaisin jommankumman nuista ehkä ennemmin. Toki varmaan vähän pelaisi pari viikkoa, niin olisi mieli muuttua, kun tottunut siihen, että miten mailla käyttäytyy. Kyllä. Lämyisillä lähtisit, kun sä löit, sen mä huomasin. Kyllä lähtee pallo kun rupeaa käskemään. Kyllä. Sitten arvosana. Mä vähän tässä pallotellut. Ihan ei yllä ainakaan sen 9. No 8,6 aika sama kuin Sentinelillä. Siihen en osaa oikein sen kummin päättää. Vähän jää valjuksi tämä maila kuitenkin tuon painopisteen kautta ketteryyden takia, mutta siinä on minun arvosana. Eli 86? Joo. Ei mitään, minä olen vähän rankemmin tuossa kohtaa, koska se istut tuohon omaan peliin, niin minulle se on 7,9. Ei se huono ole, missä en väheksy mailaa, mutta se minulle sovi, niin minä tälle
aktiivi-superharrastajana annan sille sen 7,9. Joo. No niin, sitten mennään Pro-sarja Aurora, eli ainut mailla, missä on monikerros ydin. Selkeästi ketterämpi käsitellä kuin Nighthawk oli. Kyllä, huomattavasti. Kyllä, mutta mitä sä sitten yleisesti sanot sitä? Takaa oikein mukava maila. Niin kuin just sanottiin, ketterä käsitellä. Verkollakin ketterä käsitellä. Mutta se, mikä tuossa sitten huomattiin, että johtuuko sitten monikerros ytimestä, mutta just vaikka takaa verkolta, kun haluat vähän laittaa vauhtia, niin sitten pitää myös enemmän lyödä sitä palloa, että saa siihen sitä vauhtia laitettua. Joo, siis sen huomasin minäkin, että tietyllä tavalla sillä oli hyvä puolusta. Minä niin kuin sen sanoin, että sillä oli puolustaminen helppo, mutta sitten se niin kuin vauhdin lisääminen, se ei tule niin helposti kuin esimerkiksi seuraavalla mailalla tai noilla 2 ensimmäisellä mailalla. Että vaatii niin kuin töitä tehdä se lyönnin eteen, mutta sekin taas tulee omalla tavalla, hyvällä tavalla. Että varmaan ton tyyppistä mailaa joku tuolla etsii kovastikin, että se, tietyllä se on sitten omissa näpeissään koko ajan. Kyllä, tällä on vaikeampi lyödä liian kovaa. Kyllä, siis aika hyvin sanot. Se tietyllä tavalla se vähän niin kuin ottaa vauhtia pois, jos et anna sille vauhtia. Just näin. Mutta sitten taas kun rupesit ylälyöntiä paukuttelemaan tuolla, niin mä vähän kattelin, että sehän tuli sieltä aika vauhdilla. Tämäkin mailla niin pystyy toimittamaan sillä saralla niin kuin muutkin mailat. Et ihan pystyy käyttämään muunlainenkin pelaaja kuin vaikka pelkkä peruskontrollipelaaja niin sanotusti, niin pystyy lyömään kyllä. Kyllä. Mutta se mikä näissä nyt on ollut niin kuin yhtäläistä, varsinkin kun mennään tähän Pro-sarjaan, Aurora ja Nemesiksen lopulta, niin pallotuntuma. Siis, no, tähän nyt tuntuu hirmu radikilta minusta, mutta aivan järjettömän hyvin tunnet sen pallon lavassa koko ajan. Juuri näin, ja sehän tuopikin siihen sitä, että miksi se tuntuu helpolta näillä kaikilla hallita sitä, sen osuman tuntee niin hyvin siellä. Onkohan tämä hieno sanasta semmoinen kuin reaktiivisuus nyt sitten käytössä? Voi olla. Kyllä. Aurora on loistava maila, kun osaat käyttää sen oikein. En oikeastaan muuta voi sanoa, mutta sitten vaikeasta tasoltaan ehkä tämän porukan vaikein maila. Mennäänkö samaan karttiin? Joo, mennään edelleen. Ei kuitenkaan vaikea, mutta vaikea näistä 5 mailasta. Kyllä. Se on vähän niin kuin ympäripyöritä puhua näistä, mutta se, että oikeasti nämä sopii tosi monipuolisesti kaikille, mutta mä niin ton laitan vaikeammaksi juuri sen takia, että siinä ei ole semmoista niin helpottavaa ball outputtia, missään ei ole trampolinia näissä, mutta siltikin vaan se pallonhallinta, niin jos tohon tottuu, niin toi voi olla kyllä aika namipeli pelata sitä. Just näin. Sitten, läpsytelläänkö arvosana? Sinun vuorosana ensin. Aurora, niin kuin sanoi, että haastaa. Puolustuspelissä hyvää, varmaan ylälyönnissä minun kohdalla voi sanoa, että se on se ongelma, että kun käsi on vähän rikki, mä en saa sitä voimaa tuotettua läheskään niin helposti sinne, niin se on parempi kuin Nighthawk, heikompi kuin muut. 8,3 on minun arvosana. Minunkin mielipiteet parempi kuin Nighthawk. 8,7 on minun arvosana tälle mailalle. Kyllä. Mutta se, että porukan vaikea. Kyllä. No niin, sitten. Lippulaiva, eli Pro-sarjan Nemesis. Oli hyvän näköinen. No, mitkä siitä ensifiilikset? Oli myös pelaatessa äärimmäisen hyvän tuntoinen. Tosi hyvä pallotuntuma. Erittäin mukava, helppo hallita palloa, lyöntiä. Niin takaa verkolta. Ylälyöntiin saat hyvin voimaa. Ei tarvii lyödä edes niinku smässiä vaikka niin kovasti. Pallo lähtee siitäkin huolimatta niin tällä mailalla oikein hyvin liikkeelle. Joo, ja siis niin toi on sillä T800 kuidulla, eli se reaktiivisuus ja pallon niin tietyllä tavalla voimantuottoksi on 24K hiilikuituun tehty, niin toi on vaan hämmästyttävän hyvän. Tässä kohtaa pakko myöntää, tämä mailla millä haastatellaan, tämähän on allekirjoittanut omaa mailla, että niin kuin sanottu, yli 550 erilaista mailla kun on läpsytellyt, niin tämä hetken numero 1 minun listalla on Nemesis. Suorittaa kaikki osa-alueet A-ruudun pelaajanakin. Ja tässä nyt sinulle pitää niin sanoa, että tuo mailahan on 347 grammanen. Erittäin positiivista, kun harvemmin hyökkävämpään mailat niitä saa tässä painoluokassa, niin tosi hyvä, että tässä on semmoinen vaihtoehto. Ja noin suorituskykyinen tässä kohtaa pitää sanoa. Ja sitten jos minä sillä mailalla niin kun tykkään pelata, niin eiköhän toi ole taas niin aika monelle, että ehkä se ei ole aloittelijan mailla. Ei aloittelijan, vaatii toki jo vähän pelata, mutta
ei ole mitenkään mahdottoman kova, ei mahdottoman pieni sweet spotti, että pystyy pelaamaan kyllä oikein mukavasti. Kyllä. Minä taas itse sanon tuon sweet spotin puolelta, että mä en oikein pääse offiin tuossa mailassa, että pitää kyllä kehällä lyödä oikeasti. Että siitä on jopa henkilökohtainen valmentajanikin sanonut, että sä löyt hyvin tällä mailla. Mutta se, että on loistava maila. Kyllä. Anna sinä nyt se arvosana ensin. Mulla ei hirveästi varmaan vaihtoehtoja jää nyt. Ei oikeastaan minkäännäköistä moitittavaa. Ihan ei, 10 en tiedä uskaltaako ikinä antaa, niin sanottu 1,9. Niin, siis parasta mitä minä olen tällä hetkellä saanut käsiin, niin mä saan niin kuin loistavan painon ja tasapainon itselleni ottaa. Tekisi mieli antaa se 10, mutta mä nyt jätän sinne piirun verran varaan, niin nyt mennään sitten yhdellä numerolla eteenpäin. 9,95 on Heimolla arvosana, että siinä ollaan täydellisyyttä lähellä. Että kuitenkin jos mietitään tätä mailla, että se on pidempi kahvainen, se ei häiri minun pelaamista. Mä en osaa pelata pitkikahvisella mailla, mutta tossa se niin kuin vaan toimi. Joo, täytyy sanoa, että en kiinnittänyt minkäänlaista huomiota asiaan. On pidempi kahva. No, Nighthawk on samalla kahvapituilla, mutta siinä siihen kiinnitin huomioon. Jostain sitä Nemesis on superketterä käyttää, mutta se, kyllä. Onhan me taas aika kovat arvosanat annettu. Ei tässä nyt voi mitään sanoa, mutta tämä tulee ole 2025 niin tosi kova tämä Stealth Padelin Collection. Ja se näkyy jo meillä tässä hetkessä myynneissä, mutta se, että kyllähän tähän on vaan pakko sanoa, että nyt on kovaa tavaraa käsissä. Ei voi kyllä muuksi tuota muuttaa. Ehkä me tähän pannaan wrap-up taas tähän meidän niin sanotusti tuotantoon. Ollaan pelattu ja testattu nämä kaikki läpi. Ja loistava setti. Ollaan PP Padel Kuopiossa. Ville-Veikko Korhonen taas tässä minua jeesi aika paljon. Niin jatketaanpa tästä seuraavaan tarinaan. Kiitoksia kaikille. Kiitos.